Mukki pistää oikein hyvää joulua kaikille 2008 ja onnellista uutta vuotta. Sitten mä kuulin tossa, että ei ole tänä jouluna itse tehtyä perunalaatikkoa. Kuulin tossa, että sitä ei ole tänä vuonna. Että se taisi käydä se perunalaatikko jääkaapissa. Kun se oli laitettu jääkaappiin perunalaatikkoon, niin se taisi käydä siellä, kuplia ja käydä. Se on niin herkkä se perunalaatikko käymään. Se on niin paha, että lähtee heti kiehumaan ja käymään. Sitten tulee niin pahan makusta, ettei syö erkkikään. Niin tänä jouluna joutuu tyytymään einespaskaan. Tänä jouluna joutuu tyytymään äitien tekemään perunalaatikkoon, mitä saa kaupasta. Siihen lisäaine-einesmättöön joutuu tyytymään perunalaatikossa, kun itse tehtyä perunalaatikkoa nyt meillä ei tänä vuonna ole, kun se kusi se meidän perunalaatikko tänä vuonna. Tästä tulee kyllä sanomista. Tästä sitten tietyt ihmiset riemastuu. Miksi 36-vuotias äijä ostelee tällaisia juttuja, niin tästä moni riemastuu ja moni saa tästä spontta sitten pistää tulille kaikenlaista, kun hommasin tällaisen nörpyssyn. Niin tästäkin joku sanoi, että miksi 36-vuotias ostelee tällaisia lastenleluja, tällaisia näin. Ja sitten kun mä sain Onnilta tällaisen pyssyn. Miksi? Niin, tästäkin tulee niin sanomista ja spontta tostakin, että miksi 36-vuotias äijä ostelee tällaisia lastenleluja. Kun pitäisi keskittyä johonkin muuhun, kun ostelee tällaisia lastenleluja. Pitäisi keskittyä töihin. Pitäisi keskittyä vaan töihin. Niin. Ja vielä naisiin ja tämmöiseen ja siihen perheen ja sitä perhettä perustaan. Siihen pitäisi vaan meikäläisen keskittyä ennemmin kuin tommosen lasten lelupyssyihin. Ei 36-vuotias ostele lasten lelupyssyjä. Näin. Mutta ostinpahan vaan. Se ei oo sulta pois, kun meikäläinen osti tämmösen lelupyssyn. Niin meni ohi. Ei toimi vielä. Noin se toimii. Tällainen paketti aukastaa, minulla ei ole mitään hajua mitä täällä on, niin kattokaa mitä täältä tulee. Kiitoksia. 4/3, mutta kyllä nää mahtuu, kyllä nää menee. Ihan tämmöiset perinteiset, tällaiset vaan tuli. Onks näistä nyt tämmönen paketti oli tämä? Ei tää nyt ihan niin jouluinen paketti ollut, mutta olihan tää nyt jonkunlainen paketti. Minkälaiset nää kengät on? Mä tiedän, että onks nää nyt ihan uudet. Ei nää nyt kengät ihan uusilta mun mielestä. Voihan nää kai ihan uudet ollakin. Kiitos kengistä ja tämmöstä, että pikkusen on isot kengät, kun mä koitin tätä malleita. Jalka hinkkaa kengässä tällä vetää tämmöstä rallikenkää, niin kuin tämmöstä hinkkaustyyliä. Ja hinkkaustyyliä, että mä hinkutan näin. Mun mielestä tämä ei ollut niin jouluinen paketti. Hei, Niilo Kakkosen oma paita. Mutta, mitäs takana lukee? Tadam, Penganin tiikeri. Oi. Turtles. Miellyttää. Turtles fania miellyttää. Mä otan tässä vähän Snellmanin maksamakkaraa tähän tämmösen kinkun päälle. Maistus varmaan sullekin. Kuluerä, no ei meikäläinen mikään kuluerä yhteiskunnalle. Tarjoileeko yhteiskunta meikäläiselle työtä? Jos ei tarjoile, niin sitten ei voi mitään. Jos ei se tarjoile meikäläiselle työtä, niin sille mä en voi mitään. Että se ei ole meikäläisestä kiinni, vaan Suomen yhteiskunnasta, mitä se tarjoilee. Että se on vaan, ei voi meikäläisestä kiinni. Jos ei se tarjoile meikäläiselle töitä, niin sit se ei tarjoile. Sille mä en voi mitään. Olisi kyllä hieno näky. No ei se ole mikään hieno näky, kun meikäläinen olisi töissä.
mol.fi-sivulta tulee vaan paha mieli, kun siellä käy katselemassa, kun ei siellä mitään ole, niin ei vitti ihan hermojaan sinne mennä menettää minnekään mol.fi. Kun on parempaakin tekemistä, kun käydä jossain mol.fi sivulla pällistelemässä. Ei Suomi tarjoile töitä, niin se ei tarjoile töitä, eikä siitä sen enempää. Sitten sun pitää laittaa viestiä eduskuntaan, että ne Hari ja jonnekin reklamaatio, että hommais töitä, niin sit se olisi asia erikseen, mutta kun ei ole, niin ei ole. Siitä on moni sanonut, että niitä ei ole mitään hommia. Entä jos harrastaa työtä? No sit jos harrastaa työtä, mutta meikäläinen ei harrasta työtä, vaan tekee töitä sitten kun pääsee töihin. Ja sen mä oon sanonut, että mä en rahan takia töitä tee. Mä oon sanonut, että mua ei se raha niin paljon kiinnosta. Että kun se kiinnostus löytyy, niin sit mä teen hippulat vinkuja hommia. Sen mä oon sanonut moneen kertaan. Se raha on ihan sivuseikka. Sillä pyhitään persettä vaan sillä, mutta ei siitä sen enempää. Tästä mennään eteenpäin. Näin, tästä lähtee. Tapanin päivä vaan. Kaikille Tapanille terveisiä. Tapiollekin saman tien. Tapanin päivä on. Artku Nordqvisti. Amigins. Tuossa just kattelin hetki sitten, että miten ollaan Tapanina duunissa. Että miten aurataan noi tiet, kun on Tapanissa hommissa. Eikö ihmistä pitäisi olla joulupäivä ja Tapaninpäivä vapaalla, eikä mitään teitten aurauksia, ei mitään hommia pitäisi tehdä. Eikö silloin pitäisi lomailla? No, ihmistä pitää saada vähän lomaillakin, eikä painaa sitä työtä niin saatanasti. Ihmisillä kuuluu lomatkin välillä. Ja tämmöiset tietyt pyhät pitää olla tietyt pyhät pitää pyhittää tolle lepopäivällekin, kun nykyään ihmiset painaa sunnuntainakin hommissa niin saatanasti, kun se... Mä nyt sanon tän, mutta en tiedä tuleeko tästä sanomista. Mä en tiedä tästä mitään, mutta mä vaan sanon mitä mä oon kuullut, että eikö se jossakin ole. Sanotaanko se Raamatussa, minä en ole varma, että muista pyhittää lepopäiväs. Niin eikö se niin sanota, eikö se sunnuntai ole se yleensä se lepopäivä, että pitäisi pyhittää se lepopäiväkin. Mut silti nykyään sunnuntainakin painetaan hommia niin saatanasti, että ei mitään rajaa. Mutta mä en sano siitä sen enempää, kun mä en tiedä niistä asioista yhtään mitään, niin mä sanon vaan sen, mitä mä tiedän. Mä kävin eilen pelaamassa Fortnite. Kävin vähän Fortnitea eilen vähän pyöräyttelemässä Fortnitea. Niin. Ei nyt se Fortnite ollut, mutta se ei ollut Fortnite, ja se oli CSGO:n Fortnite-osio. CSGOssa on vähän niinku Fortnite-juttu. Niin, mä en mitään satanan paskaa pelaa. Mä en mitään lasten paskaa pelaa. Mitään Fortnitea. Mitä mä oon kattonut videoakin, että yksi ampuu yhtä koko ajan, ja sitten toista ei osu millään sen takia, se ei osu siihen, kun se koko ajan rakentaa sen suojaa sen ympärille. Juoksee ja rakentaa, juoksee ja rakentaa, juoksee ja rakentaa. Toinen yrittää ampua sitä koko ajan, kun se rakentaa jotain satana suojaa ympärille. Se ei ole aitoa sotimista, se. Ei oikeassa sodassakaan. Ei oikeassa sodassakaan ihminen pysty yhtäkkiä, jos sä näet vihollisen, niin et sä pysty rakentamaan heti suojas sun ympärille koko ajan suojaa ympärille, kun sä ammut aseella, niin se ei ole aitoa sotimista, semmonen. Se vääristää sotimisen. Se, että kun joku ampuu aseella, niin se vääristää taistelua. Se ei ole todenmukaista. Se pitäisi olla todenmukaista sotimista, jos jotain sotapeliä jos tehdään sotapeli, niin se pitäisi tehdä vähän aidon tuntuiseksi, eikä sellaiseksi niin kuin vääristetä sitä, että joo, mä pystyn, että mä menen pelaan, sitten mä näen vihollisen ja yritän ampua sitä, mutta kun mä en osu siihen sen takia, kun se koko ajan hyppii ja pomppii kuin aropupu ja tekee maahan jotain saakutin seiniä ja suojia yhtäkkiä, se painottaa suojia sen verran, että mä yritän ampua sitä. Niin se ei ole aitoa sotimista, se on jotain ihan paskaa. Se on ihan paskaa. Se ei ole aitoa sotimista, se, että sä yhtäkkiä teet jotain suojia ja hypit kuin aropuvu.
ei oikeesti sotimisessa pysty hyppimään kuin mikäkin aropupu ja vähän liitään ilmassa ja sitten kaivaa näkkiä tai suojia seiniä, että sä teet jossain sekunnissa seinän itsellesi ja seinän ja oven ja sit sä oot jossain suojassa, niin ei se ole aitoa sotimista. Se on paskaa. Ymmärtäkää nyt, älkää pelatko sellaista. Se pitäisi tehdä semmoinen aito sotiminen. Jos mäkin menen tonne ulos, niin en mäkään mitään suojaa rakenna missään sekunnissa mitään seiniä saa rakennettua. Ei se ole. Se vääristää sotimisen. Pitäisi tehdä semmoinen todenmukainen sotapeli. Niin kuin mikä olisi niin kuin vähän kuin oikeaa sotimista. Niin vähän siitä tehdä semmoista aitoa meininkiä, missä on aitoa sitä. Ja vielä K18 meininkiä pitäisi tehdä. Maistuisi varmaan sullekin. Noin. Aito ja oikea sinappi. Mikään muu sinappi ei ole aito ja oikea. Kotisinappi, se ykkössinappi on. Sen tietää kummelin suklaamonnikin. Mä oon sen niin moneen kertaan sanonut, että se tietää sen, mikä on aito ja oikea sinappi. Tässä kahvissa ei ole semmoista paskan tuoksua. Ja oikein hyvää työpäivää kaikille työläisille, jotka menevät töihin. Mennään eteenpäin. Sitä vähän uusittiin, totakin tatuointia vähän uusittiin. Ja tässä se herkku on. Tässä se herkku on sitten. Tässä se on. Kattokaa. Mikäs se täältä tulee? Oi mikä komeistus. Bengalin tiikeri. Siinä se nyt sitten komeilee. Moi morjes, se on komea. Kattokaa nyt, se on komea. Hinta oli siinä 200-100 pintaa siinä jossakin. Sanot näin. Ei joka jätkä vaikka tällaista. Holhoamista ei tarvita. Suomalaisia ei saa holhota. Ei meitä ihmisiä tarvi holhota. Kyllä me osataan ilman holhoamistakin nämä asiat. Holhoaminen vasta se perseestä onkin. Ei ihmisiä tarvitse holhota. Ne osaa, kyllä ne pärjää. Jos ei pärjää, niin sit se on voi. Sitten ei pärjää. Tää on ihan ässä. Nyt mulla on se sitten tässä. Siitä tuli meinaa ihan loistava. Se on hauska luuppi. Se tuli just siitä. Se tuli, kun meikäläisen lähetettiin Bengalin tiikerin. Siitä tuli niin hauska luuppi siitä Bengalin tiikeristä, että totta kai se pitää se nimi olla. Kun se oli niin hauska luuppi. Siitä tuli niin hauska juttu koko Bengalin tiikeristä. Äiti maksoi tatuoinnin ja pesukoneen, niin varmaan. Äiti 22 maksoi tatuoinnin, mutta ei siitä, sen ei maksanut. Äiti maksoi, sen tietää kaikki. No ei maksanut. Ei tosiaan maksanut. Ei se rupee meikäläisen tommosia maksaa, ei maksa. Tietenkin mä säästän rahaa, jos mä haluan jotain. En mä nyt, totta kai. Jos jotain mä yleensä haluan jotain, niin mä säästän siihen rahaa ensiksi, ennen kuin mä mitään ostan. Sitä pystyy säästämään rahaa näin. Sitten tää lukee, että kuinka paljon sinulla jää rahaa säästöön, koska meet ei oo säästössä rahaa. Jos ei lähde syttymään, niin tuli sytkäri ja sähti tänne tikku. Äiten kuppaaminen käytössä. Mä en oo kupannut penniäkään tähän malliin. Ja annoin sille muuten eilen 50 rahaakin käyttöön. Että siitä lähdetään. Että kun se on ajeluttanut mua autolla ja tommosta, niin mä maksan takaisin. Että annoin 50, että siinä on 50, että saa sitten takaisinpäin. Repikää siitä. Tässä on ihan uusi muoveissa oleva Bengalin tiikeri. Ja kun mä tämän muovit avaan pois, niin tän saa sitten nimmarilla varustettu. Mä pistän levyn kanteen CD-tussilla. Mä pistän tähän nimmarit sitten. Tästä saa meikäläisen aidon nimmarin tähän Bengalin tiikeriin.